No vittu mä en käänny. No niin, mutta tubettaa. Niin. Niin ootko tulossa mun bileisiin tossa ensi viikonloppuna? Siis mitkä bileet? No etkö sä nyt on nähnyt uutisissa ja kaikkiassa ollut, että... En oo huomannut. Suomi-tubes tähti pitää kotibileet. Ei nyt mitkään kotibileet on, kun mä vuokrasin semmosen kattohuoneesta tuolta Helsingistä. Siinä pääsee helikopterille. Sulla ei paljon fyrkkaa. On mulla siis. Joo, siinä on suuri osa myös sponsoroitua. Siellä on siis ihan täysin viinatarjoulut. On uima-altaa täytetty viinalla ja siellä on naisia joukossa ja... Niistä naisista tulee friteerattui kinkkuja, kun, joo, kun ne hyppää. Oi. Tää on tullut kohta perinne joo. Joo. Sitä pidetään joka viikonloppu, että ne on erilaisia talven rällätyksiä ja uuden vuoden rällätyksiä. Mä voin auttaa sua järkkää, tai siis silleen, että ostaa niitä kamoja sinne. Ei mitään pakastepizzaa, eikä muutenkaan mitään tuossa turha halpaa juttu. Et siellä on niinku champagnea on ja on A-luokan oluita, jos haluaa juoda. Ja tuo vaan oma perseesi ja tuo vaikka oma äitinkin sinne mukaan. Joo, joo. No, ootko valmis? Kyllä mä oon valmis, tänään mennä. No nyt sit vissiin shaveata. No vähän tuli tosta viikon aikaa nää viikset kasvaamaan, mutta ei se nyt pitää haittaa. Eiks toi ei näytä kauhean seksikältä, jos ajattelit saada niitä naisia, niin tommonen no, runkkarina sinne tulet hillumaan. No ne, nyt tulee mun perään kuitenkin. Kyllä nää varmaan kelpaa. Mites haaroväli? No se on... Onks siel samanlainen viidekko? Ei, se on putu. Okei. Okay. No niin, käydä tossa kaupassa nyt äkkiä. Nyt sä hakee niitä juotavia jostain, niin mä käyn kattoo jotain muuta. Joo. Jotain kallista champagnea tai jotain kallista. Onko se se idea, että kallista? Jotain kallista. Kallista ja hyvää. Käy tsiikaa niitä pizzaa. Joo, mä käyn. Nyt täytyis kyllä ostaa jotain hyvää ja kallista. Tuossa näyttää siis. Ei. Katotaas. Tuolla on jotain. Jaa, täällähän on tämmösiä tarjouspizzaa. Otetaas tästä vähän jokaista vaan. Pitääköhän nää meidän kansalle? Kyllä mä oon arvoin. Vaan pari hodan. Kallista ja hyvää. Se näyttää aika hyvältä. Tässä on aika kallis kuitenkin. Ei ihan hyvä. Morjesta. Löytyks? Joo, tällaista. Eiks tää ole semmoista aika kallista? Tää on kova. Mä löysin kai tämmösiä Italiasta tuu suoraan tullut pizzaa kiviunipohjalle. Joo. Rapee heille. Eiköhän näytä päästä. Näytä mennä. Mennään pileen. Mennään täältä. Joo. Mut tuntuu, että me pitäis pitää palaveri tällä viikolla. Joo. Okei. Okay. Vähän tiiäks niinku näitä vuosien plääneistä, että tonne viiden vuoden päin silleen miettii, että millas video tulee ja miten kehittyy ja tulais musiikki. Niin, et joku semmonen siisti toimisto. Joo. Pitäis saada, et se on semmonen niinku, et ajatukset lähtee kieltään. Niin. Kun on kuitenkin rahaa, niin kyllä sitä nyt voi käyttää. Mä tänkin ylös tosta. Pari tuntia. Maksoi joku 5 000, jos mä oikein muistin. Vaan. Noin 5 000 jo. No se on vähän, mutta. No, mut kyllä mä voisin maksaa. Joo, tää on ihan jees, että sä sait tän palaverin hoidettua tähän nopeasti. Kuitenkin ei ollut hirveesti varautunut aikaa. On tää nyt ihan hyvä mesto. Tämmöstä plääniä mä mennään sen, että 5 vuoden päästä me ollaan niinku tuolla pisteessä. Joo. Sitten nyt ollaan niinku täällä vähän pohjissa. Ollaan pohjissa. Ollaan joo. Vähän. No joo, nyt ei hirveesti rahaa ole. Niin, mutta just on sanonut, että arvois. Ei rahaa. No ei, älä nyt sitten mulla ei. Mun mitä tyypin kanssa siitä mesta ostamisesta, niin se tulee varmaan tähän kohtaan. Mun tuli yks palaveri, mun täytyy nyt mennä. Hei, nähdään. Okei, hei, nähdään. Okei. Onks meidän kiire johonkin? No ei, en mä tiedä, ei. Mua kiirittely vaan. Tässä kuuluu kyllä aika paljon bensaa tämmönen skittä. No ei, en mä tiedä, bensaa valpaa, niin ei se väliin. Okei. Teet tämmöset, tässä voi tulla sakot täällä. Ei mä oon kiinnostunut, mä en tubettaja, mä teen just mitä mä haluan. Okei. Kun tää mun autokin kulkee niin paljon, niin siksi mä tää kiinnittää. Oho, no näköjään on tankki vähän tyhjä. Joo, se vähän vilkkuu kyllä siinä. Joo. No käydään tankilla. Tää varmaan tää syöppä laittaa täyteen, niin voidaan vähän kiinnitellä lisää taas. No tankka on täyteen, sä voit mennä alas.